Saatanan internet ja GSM-puhelimet, älyhoijaa jätä. Ei mus oo mitään nappia, josta ei mun suu. Ei mus ole sovellusta, joka sais muhun rakastua. Ja kun mä chattään, niin raivoo ja viha vain paisuu. On helvetin onnellinen, haluan, että tiedätte sen, et siitä kertomatta jätä. Kadulla kun kohdataan, en sua päin vilkaisekaan. Vitun nouhaistalkkeri mun on niin on henkilökohtaista. Ja kun mä chattään, niin syleile suoja koko maailmaa. On helvetin surullinen, vitun fiinistä näette sen sydän seinälleni jätä. Tahdon pitti empatiaa ylitse vuotavaa, kuten sormet päistä lähtee ja äly yksilön saavuttaa. Ja kun mä chattään, en oo ok, emoji kyynel putoaa. Maailmamme tuhoutuu, ruudut jakaa kuvan autenttisen ja niin kaukaisen. Mut asun vertaisvaruudessa, en tarvitse maailmaa. On hippien ongelmaset, ne asioit liikaa monimutkaistaa. Mut mä poistan ne mun syötteest ja vajon takaisin kohaan. Mihin katosi ne onnelliset hetket, kun pihalla mä juostiin? Oli kotona me vain lankapuhelimet ja ikkunoista huudeltiin.